Tervetuloa Seikin saunaan ja tällaiseen niin sanotusti pahuuden pesään, mikä nyt on ollut välillä tapetilla, kun on tällaisista puhutaan tällaisesta puukiukaasta ja näistä päästöistä. Ja tilanne on kuitenkin sellainen homma, että tällainen sauna on sellainen paikka, missä saa rentoutua pitkän työpäivän jälkeen. Tää on inspiraation lähde ja sellainen paikka, missä oikeasti niin kuin saa pään nollattua. Ja jos ajatellaan, että aika moni käy vaikka salille tai sitten käy golfaamassa, niin ei se ihan päästötöntä ole sekään harrastaminen. Ja ei niitä kuitenkaan kritisoida, enkä minäkään kritisoi, vaan enemmänkin sitä, että ei nämä meidän niin sanotusti puukiukaat niin paljon niitä päästöjä tähän maapallolle laita, että kyllä se hyöty mitä näistä saadaan, että täällä saa istuskella ja mietiskellä asioita, syntiä syviä ja inspiroitua kaikennäköisistä jutuista ja tehdä niitä. No tietysti pahuuden pesähän tähän jonkun mielestä saattaa olla sekin, koska tietysti ihan oluen juonti helposti kuuluu tähän saunassa istumiseen ja ehkä jollain vähän enemmän muutenkin, mutta joka tapauksessa niin tilanne on se, että tästä oluestakin, paljon puhutusta oluesta, mistä puhuttiin, että se olisi pitänyt tuossa tämänkin hallituskauden alkutaipaleella oli vähän juttu, että siirryttäisiin kakkosolueen tuolla kaupassa, mikä sitten onneksi kuitenkin muuttuu siihen, että Alkon juttuja vähän muuteltiin ja neloskalijat ja lonkerot tuli kauppoihin. Ja lopputuloksenahan kaikki on nyt sitten nähnyt. Meidänhän piti alkoholisoitua kaikkien suurin piirtein, mutta kulutushan on vähän kääntynyt laskun suuntaan. Se on myös sellainen homma, mistä aika ajoin on naureskeltu tuosta kaljahommasta ja joku on vähän naureskellut, että no eihän sitä nyt mitään kieltoja siihen tule, mutta yhtä paljon naureskeltiin aikoinaan, kun sliipparit lauloi kaljaa kioskeihin ja kyllähän ne vaan sen naureskelun jälkeen jopa tuli sinne kioskeihin. Ja tietysti yksi, mikä kuuluu tietysti jollain tavalla suomalaiseen, ei välttämättä aina saunakulttuuriin, mutta joka tapauksessa makkara. Ja tää on hyvä paikka täällä ottaa vähän löylyä ja hörpätä olut siinä kyytipoikana ja syödä vähän makkaraa. Ja tietysti jos tiettyjä tahoja kuuntelee, niin ton makkaran syöminenkin on jonkunnäköinen ympäristöhaitta. Jotakaan ei pitäisi saada, koska tässä on lihaa. Totuus tietysti tällaisen Håkon sinisessä, niin tässä on lihapitoisuus sen verran pieni, että tää käypisi melkein jopa vegaanillekin, mutta joka tapauksessa niin on aika tärkeää tulevissakin vaaleissa miettiä, että mitkä asiat on suomalaisille tärkeitä ja mistä asioista hömpötellään vähän liiankin paljon. Mä pidän täysin hömpötyksenä ruveta puhumaan siitä, että me kiellettäisiin tämä puukiukaalla löylyn ottaminen ja rentoutuminen ja siinä samassa yhteydessä sitten otettaisiin vielä olutta pari ja puhumattakaan siitä, että vähän lihapitoista makkaraakin sitten siinä samassa kupeessa otettaisiin. Mutta sinä oikeasti päätät tulevissa vaaleissakin siitä, että millä linjalla lähdetään, mutta aina kannattaa muistaa, että vaikka tämä vähän naurattaa, niin se nauratti sliippareittenkin laulu kaljaa kioskeina. Joskus ne naurut vaan oikeasti muuttuu todeksi. Muista äänestää seuraavissa vaaleissa. Pidät huolen, että sinäkin jatkossa voit ottaa löylyjä puukiukaasta ja juoda jopa keskiolutta ja syödä makkaraa. Ei muuta kuin hyvää lauantain illan jatkoa.